Hei, tässä on Merja Valkonen-Hernandez. Tämä lyhyt video on tarkoitettu nopeaan ahdistuksen purkuun sillä hetkellä, kun se ahdistus on päällä ja tuntuu kehossa. Paras tapa purkaa se tilanne nopeasti on huomata se ja kuunnella sitä ja yrittää ymmärtää, että mistä siinä ahdistuksessa on kyse ja ehkä mitä sillä on sanottavaa. Kaikkia vastauksia ehkä saa siinä hetkessä ja juuri nyt, mutta tosi nopeasti saa rauhoitettua kehon ja mielen sillä, että vaan pistää fokuksen siihen, mitä tapahtuu just nyt. Ja koska ne ahdistavat tunteet on just nyt päällä, niin ei edes tarvitse sanoa aloituslausetta, eli mennään vaan suoraan siihen naputteluun. Ja kuten aina, niin muistutan ottaa vastuun omasta elämästä ja omasta terveydestä tässä, kun naputellaan, ja hakeutua ammattiapuun, jos sun oireet niin vaatii. Mutta ota ensin yhteys siihen omaan kehoon, sulje hetkeksi silmät ja ota syvä hengitys sisään. Ja hetken aikaa vaan kuulostelet sitä sun ahdistavaa tunnetta ja anna sille numero 0-10. Kuinka ahdistavalta, intensiiviseltä se tuntuu just nyt? Hyvä. Lähdetään sitten kulmakarvan pisteestä liikkeelle. Eli toista vaan lauseet mun perässä. Voit sulkea silmät, jos siltä tuntuu, tai voit olla myös silmät auki. Eli kulmakarvan piste. Tämä ahdistus. Silmän sivu. Tämä ahdistus. Silmän alle. Tunnen sen mun kehossa. Ja kerro, missä kohti sun kehossa sä tunnet sen. Nenä alla. Sen intensiteetti on. Ja kerro, mikä sen intensiteetti oli 0-10. Leukapiste, tämä ahdistus kehossani. Solisluu, kehoni todella yrittää kertoa jotakin. Kainalalle, kovaa ja selkeästi. Pään päällä, ja se on todella epämiellyttävää. Kulmakarva, ja haluan sen vaan menevän pois. Silmän sivu. Siihen liittyy niin paljon epävarmuutta. Silmän alle. Ja tuntuu, että ei minulla ole mitään kontrollia siihen. Hyvä. Nenä alle. En voi hallita ajatuksiani. Leukapiste. Ja tuntuu, että en pysty hallita tunteitani. Solisluu. Haluaisin vaan juosta karkuun. Kainalalla. Karkuun koko tätä tilannetta. Pään päälle. Tuntuu, että se ottaa vallan. Kulmakarva. Mitäköhän tapahtuisi, jos kuuntelisin sitä hetken? Silmän sivu. Kuuntelisin tosissani sitä ahdistuksen ääntä. Silmän alle, koska tämä ahdistus on osa minua. Nenä alla. Ja ehkä se on osa, joka on vaiennettu pitkään. Leukapiste. Ehkä se on osa minua, jota on rangaistu. Solisluun piste. Ja tämä osa minua haluaa tulla nähdyksi. Kainalalle. Ja se osa minua haluaa tulla kuulluksi. Pään päälle. En halua enää vaientaa sitä. Kulmakarva. Kaikki tämä ahdistus. Silmän sivu. Kaikki tämä pelko. Silmän alle. Olen avoin kuulemaan, mitä sillä on sanottavaa. Nenä alle. Pelkoni. Huule alle. Haluan sinun tietävän. Solisluu. Ensimmäistä kertaa. Kainalalle.
pitkästä aikaa. Pään päällä. Ja eri tavalla kuin ennen. Kulmakarva. Mä kuuntelen sinua tavalla, johon mä en ennen pysty. Silmän sivu. Kuulen sinut. Silmän alla. Ja todellakin tunnen sinut kehossani. Nenä alla. Anteeksi, että olen jättänyt sut huomiotta. Leukapiste. Pelkäsin sinua. Solisluu. Mutta ehkä minun ei tarvitse pelätä sitä pelkoa enää. Kainalopiste. Ehkä tämä pelko on mun opettajan. Pään päälle. Ja niin kauan, kun mä voin tuntea ja kuulla sinut. Kulmakarva. Ehkä voin oppia jotain. Silmän sivu. Joten kiitos, että näyttäydyit. Silmä alle. Kiitos viesteistä. Nenä alle. Mä otan ne mukaani. Leukapiste. Ja astun kehooni. Solisuu. Samalla kun päästään irti tästä ahdistuksesta. Kainalalle. Ja menneestä. Pään päälle. Juuri tässä hetkessä. Kulmakarva. Ole rauhallisempi ja rennompi. Silmän sivu. Tässä omassa kehossa. Silmän alle. Kiitos pelko, että olet täällä. Nenä alle. Kiitos pelko, että suojelet minua. Huulalle. Kiitos, että ohjaat minua. Solisluu. Kiitos, että näytät minulle tien. Kainala alla. Ja ymmärrän sen nyt. Pään päälle. Joskus unohdan. Kulmakarva, että minulla on voimaa ja rohkeutta. Silmän sivu. Se on sisälläni jatkuvasti. Silmä alle. Mä tunnen sen nytkin. Nenä alla. Ja ne auttaa mua liikkumaan läpi tästä. Leukapiste. Ja pelkoni. Se oli suu. Mä en yritä enää vaientaa sinua. Kainalalla. Mä oon valmis kuulemaan sinun viestisi. Pään päälle. Enkä pelkää enää. Kulmakarva, rohkeus ja voima ovat mukanani. Silmän sivu, juuri nyt. Silmän alla, annan keholleni luvan rentoutua. Nenä alla, ja kiinnitän huomiota sen viesteihin. Huulen alla, anteeksi, leukapiste. Ja kiitän sitä niistä viesteistä. Solisluun piste. Olen rennompi ja rauhallisempi. Kainalalla ja kuulen viestit. Pään päälle. Olen rennompi ja rauhallisempi. Hyvä. Lopeta naputtelu hetkeksi ja sulje silmät. Ota syvä hengitys sisään. Ja rauhassa hengittele ulos. Kuuntele taas sitä intensiteettiä siellä sun sisällä. Onko se ehkä laskenut 0-10? Ja jos tilanne niin vaatii, niin toista ihmeessä tämä naputtelu.
nyt tai sitten vähän myöhemmin. Tämä lyhyt taputtelu on tarkoitettu vaan rauhoittamaan sitä kehoa ja mieltä siinä hetkessä, kun ne tunteet on pinnassa. Ja on hyvä tosissaan hakeutua sitten ammattilaisen luo, jos omat oireet niin vaatii. Tärkeintä on yleensä kuunnella sen ahdistuksen ääntä ja sen viestiä, ja yleensä sen jälkeen se alkaa irrottaa otettaan. Hyvä. Pidä itsestäsi huolta.